Moi. Me ollaan pitkin syksyä ja talvea kyselty ihmisiltä internetissä, sosiaalisessa mediassa, mikä on markkinoinnispinnalla nyt. Meille voi esittää kysymyksiä, me vastataan, haetaan sulle informaatiota ja tämän tyyppistä kuviota. Nyt meillä on päällä tämmöinen kysely, että mikä on pinnalla markkinoinnissa juuri nyt, tulee tähän kivasti vuoden vaihteeseen 2016-2017. Ja Leila kommentoi LinkedInissä seuraavaa. Mobiili jatkaa kasvua, kysymysmerkki, markkinoinnin pilvipalvelut, kysymysmerkki, datan keräys ja analysointi, kysymysmerkki, inbound kautta sisältömarkkinointi, ja jossa videot kasvattaa suosiotaan, menikö jotain edes sinne päin ja hymiä. Meni, tosi paljon meni. Lähdetään tuosta mobiilista. Siis lähdetään ensinnäkin siitä hausta Googlesta ja tämän tyyppisestä maailmasta. 90 ihmisestä hakee informaatiota ennen ostopäätöstä ja ennen kuin me halutaan edes tavata myyjä. 2015, siis tämä on pikkasen vanha statistiikka, mutta se oli noin 49% kaikista B2B-päättäjistäkin mobiililla informaatiota. Tänä päivänä se on pitkälti yli 50%, voi olla 6-70%. Me haetaan ja me skannataan mobiililla erilaisia asioita. Eli mobiili jatkaa kasvua tosi paljon. Se on itse asiassa ylittänyt jo käytössä desktopin kauan aikaa sitten. Me ollaan huomattu semmoinen mielenkiintoinen efekti, että kun mobiililla haetaan, tai mobiilia käytetään markkinoinnissa tai ei markkinoinnissa, vaan kamaan, siis ihan normaali käytössä. Käytetään tosi paljon, mutta klikit tulee desktopin kautta. Ilmoittautumiset, sign-upit tulee desktopin kautta siis vielä. Voi olla, että se koetaan se mobiili sellaiseksi käyttöliittymäksi, että sitä kautta halutaan niin kuin skannata, tutkia, näin. No miten sä sen otat huomioon? Google AMP tulee, Mobile Accelerated Pages kasvaa. Se on semmoinen asia, mihin erittäin paljon kannattaa kiinnittää huomiota, jotta sä saat sun mobiilihaut. Käy katsoa Googlessa, mitä se tarkoittaa. Markkinoinnin pilvipalvelut, se oli Leilalla yksi semmoinen kysymysmerkki. Joo, oikeastaan kaikki pilvipalvelut katsoo. Menkääs katsoa semmoista yritystä kuin Nordcloud ja katsokaa minun kasvulukuja. Se oli Deloitten listalla top 10 tai ykkösenä itse asiassa. Fastest growing tech companies listalla. Yli 3000% kasvu. Siis pilvipalvelut kasvaa tosi paljon. Nordcloud edustaa Amazonin pilveä, Microsoftin pilveä, Google-pilveä ja siirtää erilaisia liiketoimintaprosesseja yritykseltä pilveen. Siis markkinoinnin pilvipalvelut kasvaa. Se on ihan selkeä. HubSpot, jota me edustetaan, kasvoi 80% EMEA-alueella viime vuonna. Ja globaalisti 50%. Siinä on muutama semmoinen mielenkiintoinen juttu. Datan keräys ja analysointi. Joo, meille tulee tämä big datahan nyt on niin kuin tosi iso juttu. Joitain meitä se koskee, joitain se ei koske. Pitäisi olla paljon sitä informaatiota, mutta sitä tulee, kun sulla on markkinoinnin pilvipalvelut, sulla on markkinoinnin palvelut, sulle tulee tosi paljon dataa. Kysymys kuuluu, että mitä sä teet sille datalle. Yksi sellainen mielenkiintoinen juttu, mitä sä voit tehdä sille, on kehittää hakua. Eli jos sulla on kuluttajille tai yrityksille suunnattua hakua tai tietoa siellä, niin sä voit tarjota niille mahdollisuuden hakea sitä selkeästi. Sitten täytyy indeksoida se informaatio sitten jollain tavalla. Botit kasvaa, joka liittyy siihen dataan, miten sä jatkojalostat sitä dataa, eli erilaiset AI-työkalut ja tällaiset hommat, niin kuin ne lähtee 2017 nousuun. Ja sitten inbound-sisältömarkkinoissa videot kasvattaa suosiota. Ensinnäkin koko sisältömarkkinointigenre kasvaa, mutta se kasvaa tosi nopeasti, ja sitten se, että mihin se kasvaa, niin se kasvaa meidän mielestä vähän ehkä jossain firmoissa väärään suuntaan. Se kasvaa siihen, että ihan kun tämä helvetin sisältö, jota me tuotetaan täällä näin, olisi jotenkin niin kuin merkityksellistä niin kuin kenellekään. Ei se ole. Bloggaamisen vuoksi, sisällöntuotanton vuoksi, niin se ei niin kuin palvele ketään, vaan siellä pitää olla suunta, siellä pitää olla joku kohderyhmä, ja silloin sä tarvitset ajatella niin kuin mediayhtiöt ajattelee. Ja mediayhtiöt ajattelee sillä tavalla, että sulla on joku lukijapersona, kuulijapersona, katsojapersona, jonkunnäköinen kohderyhmä, jolle sä tuotat sitä sun sisältöä. Se on se sun lähtökohta, mistä sun pitää aloittaa. Ja jos sä tuotat sitä sisältöä sisällön vuoksi, niin syntyy pöhinää, mutta sieltä ei tule mitään tuloksia. Ja se on tämä koko bloggaamisen juttu. Kun sä bloggaat, niin mitä sä haluat saada aikaiseksi? Se, mitä sun pitäisi saada aikaiseksi, jos on tuo inbound-markkinointi siihen sisältömarkkinoinnin niin sivulajiksi mukaan, niin inbound-markkinoinnissa kaiken sen bloggaamisen tehtävä on tuoda porukka sun saitille.
Se on niin kuin ensimmäinen asia, jolloin sä mittaat sitä saittivisitellä. Saittikäynneillä, et kävijöillä, vaan käynneillä, koska se kävijämittari ei ole luotettava, koska jokaisessa näissä käkättimissä, mitä meillä on, niin näissä on oma IP-osoite ja sen jokainen keksitetään ja meillä on ihmisillä useita. Älä ota mun kahvia, mä juon. Pelkät sä kaadat. En mä kaada sitä. Sä sohit niin paljon nyt. Se on loistava, fanni pitää musta huolen. Eli jos sä tuotat sitä sisältöä, sen takia, että sulla on vaan se sisällöntuotanto päämääränä, niin sä tuskin et saa mitään tuloksia. Mutta jos sä tuotat sen inbound-markkinointi silmällä pitäen, niin sä rupeat tuottaa sisältöä, jotta sä saat ihmisiä sun saitille. Sitten sä rakennat sen konversioprosessin sillä tavalla, että sä saat sen saittitrafiikin kiinni ja sä mittaat tätä suhdetta, kuinka paljon sulla on visittejä, kuinka paljon sulla on käyntejä ja kuinka paljon sä saat siitä mikä on se jalostusarvo siitä maailmassa. Voit ajatella sillä tavalla, että sulla on niin kuin inventaaria olemassa. Paljonko sä jalostat sitä inventaaria kaupalliseksi? Ja silloin sun pitää keskittyä sellaiseen asiaan kuin konversio-optimointi ja konversioprosessi. Tämä on oleellinen asia. Ja siinä vaiheessa tulee niin kuin inbound-markkinointikysymyksiä. No sit sulla on niin kuin myynnillä on liidejä ja sit niin pitää olla laadukkaita, oikeita. Ja koko tämä sisältömarkkinoinnin juttu pitäisi olla sillä tavalla, kun sä ajattelet sitä myynnin tukena. Se on eri asia, jos sä ajattelet sitä tunnettuuden kasvattamisena tai brändiarvona tai muuna tämmöisenä hihulina. Mä oon niin kuin tosi big fan sanomaan, että brändin rakentaminen on hihulia, jos ei se sisällä jotain kaupallista ulottuvuutta, jota sä voit niin kuin mitata, koska se on virta. Niin sä voit mitata sitä suhdetta, kuinka paljon sä saat siitä kiinni siitä sun tekemisestä. Tämä on niin kuin mielenkiintoinen systeemi. Ja kuinka paljon sä pystyt tukemaan myyntiä siinä tekemisessä. Ja sähän mittaat sitä sillä tavalla, että kuinka paljon sä saat niistä liideistä sit kauppaa, mikä tämä suhde on. Ja sitten aika, kuinka nopeasti. Ja sitten on tämä laatukysymys, eli sitä sisältöä pitäisi pystyä tuottaa sillä tavalla, että oikeat ihmiset näkee sen oikeassa paikassa, oikeassa muodossa ja oikein sisällön. Eli se konteksti, kaikessa tässä tekemisessä, konteksti on tärkeämpää kuin se, että sä huudat päämärkänä tuolla kaiken näköisiä niin kuin niftejä juttuja, siis tämmöisiä näennäisnäppäriä asioita. Ja näennäisnäppärän asian näkee yleensä siitä, että onko blogikirjoituksen otsikossa hakusana, onko siinä URLissa se hakusana, ja sitten se, että millä tavalla sä näyt Googlessa sit siinä. Miten sä saat sen Googleen ylöspäin, miten sä saat sen Facebookissa nousemaan, miten sä saat Twitterissä nousemaan. Tämä on tämmöisiä niin mittareita, mitä sun kannattaa pohtia. Mutta hei, menkää LinkedIniin, hakekaa Jani Aaltonen, pyytäkää mut kaveriksi, käykää kommentoimassa. Siellä on tämmöinen keskustelu, että mikä on markkinoinnissa pinnalla nyt. Jatketaan seuraavassa jaksossa. Sitten otetaan tämmöisen kaverin kuin Jannen kommentit.